No mä en voi muuta kuin suositella Spesiaa. Tiimi ainakin, missä mä oon, niin on ihan hirveän niin kuin ihana, että kaikkia kuunnellaan, kaikki on tasavertaisia ja näin. Että meillä on 2 ohjaajaa, 3 koulunkäynnin avustajaa ja opettajaa. Meillä on vielä niin kuin tosi paljon henkilökuntaa meidän luokassa. Joo, mun työhön kuuluu se, että mun tarvitsisi pystyä tekemään itseni tavallaan mahdollisimman hyödyttömäksi. Ohjataan ja tuetaan vaan sitten tarpeen mukaan ja katsotaan, kuinka paljon opiskelija pystyy itse tekemään. Et se on meidän tarkoitus, saada heistä mahdollisimman omatoimisia, itsenäisiä. Et kyllä mä oon tavannut ihmisiä, joilla on niin kuin kaikki mahdolliset pätevyydet ja kaikki hienot tittelit. Ja sitten ei välttämättä kuitenkaan ole hyvä semmoisen ihmisen kohtaamisesta. Kyllä se pääasia on mun mielestä just siinä, että sä oot hyvä ihmisten kanssa, että se kommunikointi sujuu ja näin. Että ei se aina ole siitä, että sä olisit jotenkin just oikeasti kouluttautunut tähän. Et se on niin tyypistä kiinni.